4, 3, 2, 1. Hoppisotop. 1, 2, 3. Lähtö ok. Minä. Toi William ja Paula oli tuossa kesällä niin tuolla palilla, niin vähän eri olosuhteet. 34 pinnassa, termokliinin alla 30. Se on ihan kiva, se voi tulla lämpi. Joo. Tulee täälläkin kyllä vähän. Mm. 30. Mutta otat kontrasti on aika hyvä tähän. Neljäkymmentä pohjalla. Mitäs mä sanoin, se 1 metri kannattaa ikään. Hyvä suke. Hyvä.